Teno, Suomen kaunein joki, leikkaa rajaviivan Suomen ja Norjan välille. Sen rantamilla on elämä vilkasta ja Tenon ylittävää maantietä voit viilettää Jäämeren kuuluihin kalakaupunkeihin tai kääntää suuntasi etelän maita kohti. Täällä joutuvat rajajääkäritkin päivittäin kohtaamaan paljon ihmisiä ja he osaavat myös tehdä lomahetkensä miellyttäväksi ja virkistäväksi. Sodan pakollisen paikallaanolon jälkeen on kaikkialla alkanut vilkas turistikausi ja toinen toistaan oudompia matkailijoita ja papereita joutuu rajajääkärien tarkasteltavaksi.